Mut hei, mä oon Retku. Mä oon Sleikkari. Ja me ollaan Pelimurroset. You must beat me. I will beat you, because I'm a... God damn it! Kusi sitten Retku ikinä. Oi vittu. Mitä sä heität? Oi! Mä sanoin, että älä... Mä voisin laittaa munan tuon suuhun. Kutsuvasti ammattaa. Mitään. Katsokaa miten läheltä hevonen hipsii koiraa. Ai you are dead! And the winner is me. And did. Oli hyvä. Laitapa se kolikkopeli pyörimään jumalauta tänne. Mitä se saa turpaa saada? Ai vittu, jätkä suuteli sitä tulipalloa. Nyt taisi kyllä niinku Miamoto antaa anteeksi ton osuma. Mä lähden lentoon. He luulevat, että se on sirapi. Oikeasti se on veriribuli. Mikä kanava tää on? Mitä jengi chiiraa? En mä tiedä. Eiks tää ollu se keittelemassa? Tän? Täällä on vastettu tilanne. Mä olikin näytelmää!